hakemassa liput teille sieltä ja omaa lippua, sit voivat lähteä nyt sitten samalla mukaan sinne jo terminaaliin. Vähän menee nyt ihan, aivan tyhjät kadut. Vartin parikymmentä minuuttia. Kyllä me 5 ollaan varmasti jo satamassa. Laivan nousua alkaa sitten jo. Viimeistään 5:30. Auto tulee vastaan tuossa vasemmalla. Tuossa nyt vasemmalla.
Kyllä oli kalapäätä sakkia. Onhan siellä ollut merenkään. Tässä on Mannerheimin tie ja tuonne jos vasemmalle mentäisiin päästä tuonne Helsingin keskustaan. Se on jossain siellä kilometrin päässä, ei sinne kannata lähteä seikkailemaan, ellei ole mitään. Uimarannolle, eli sinne Hietsuun. Ja sitten tässä oikealla, niin kuin eräs matkustaja sanoi, että oikealla oleva luutarha. Tämä on Hietaniemen hautausmaa. Ja hautausmaa-asiantuntija sinne kertoo meille, olisitko tuolla töissä. Mitä laittaisit sinne kasvulle, jos niin, tervetuloa tänne Ruoholahteen Jätkäsaareen länsisatamaan. Busseja on tullut tasaisen väliä jo täältä vastaan, eli täällä saattaa sopivasti olla tilaa. Eli samalla tavalla 16.30 nekin täältä koittaa päästä lähtemään. Ja tässähän nyt tämä teidän laiva on sitten tässä vasemmalla. Siinä on kansipaikka kaikille ja terassia keulasta perään. Sillä on kiire, kuka saa parhaimman rakennus tässä nyt, niin täällähän on se kaikkien kala-ihmisten taivas, eli tässä on tämä verkkokauppa. Ja katolla on mikki. Tuossa on poika pissillä siinä oikealla. Pissiikö se tällä hetkellä? Valtava vatsa. Jäätynyt. Aika pieni. Ei pissi. Niin suuri sekin. Sitten tää.
No niin, tuolla muuten suoraan edessä näkyy, oi, hienosti näkyy uusi terminaali. Ihan komian näköinen, osaa sanoa, megastaarit. Matkustajat lähtevät aina sieltä. Ja tässä on meidän terminaali tässä vasemmalla, tämä uusi tiilirakennus tässä vasemmalla. No niin, sitten joudetaankin sinne Jyväskylään, niin kuin oli jo aikaisemmin puhe. No niin, eli tuossa oikealla nyt on tuo bussiparkki sitten. Siitä kätevästi on nyt 5-6 bussiparkki kaivettu auki.